Eli tervepä terve, minä olen siis Koodersin Miikka ja tällä kertaa me olisi tarkoitus vähän miettiä, että mitä vattua se myyminen on nykypäivänä, mitä se ehkä ennen oli ja oli jo silloin ihan hanurista ja millä tavalla sen pitäisi nykyään mennä, että myyminen ja myynnin vastaanottaminen ei olisi hanurista. Toivottavasti tämä jakson nimi on lyhyempi sitten tuossa podcastiohjelmien puolella, mutta mä en ole tästä nyt vaan jaarittelemassa yksin, vaan mukana on nytten podcasteissa ehkä hieman uusikin henkilö, eli täällä on nyt tämmönen Mutkaton Maiju. Morjesta kaikille, moi! Ja tosiaan, Maiju on meillä nyt aloittanut vastikka, eli ei ole oikeastaan edes vierasjakso, koska on vaan ihan uusi ihminen täällä ihan varsin mukana. Eli pitääkö tähän nyt ennen alustavia ajatuksia ottaa joku niin kuin lyhyt esittelyt. Kuka vattu se okay, oot? No niin, moi. Eli olen siis Kodersin Maiju ja vastaan ja markkinoinnista. Nyt on tässä tuota, ö, kaksi viikkoa ja yksi päivä ollut tässä työssä. Eli hyvin uudella alueella mennään. Joko koet olevasi ihan niin rautainen ammattilainen, että koulutat jo muita tähän touhuun vai? <tuh> no ihan ei vielä, vielä pysty sanomaan niin, että olisin, että hyvin, vaikka osittain on niin kuin myynti- ja markkinoita tullut tehtyä, mutta sitten, että se on kuitenkin niin paljon uutta myöskin, että mm. hyvin paljon opettelua. Ja varmasti etenkin tämä meidän tulokulma, kun kaikessa pyrittää olemaan vähän niin analyyttisiä ja perustamaan asioita faktoihin, mutta ehkä sen kautta, eli tosiaan tämä myöskin vähän lyhyemmin nimettynä myös tämä aihe tuli tosiaan sinulta, mm. niin ehkä sitten sen kautta voisi nyt tähän alkuun lähteäkin vähän, että kuulijoitakin varten, että mistä tulokulmasta me nyt tästä oikein puhuttua, eli vähän niin kuin mistä tämä aihe lähti ja mitkä sinun omat alustavat ajatukset on siitä, että mitä myynnin pitäisi olla tai mitä se on ollut tai minkä kautta sinä nyt tätä lähditkään sitten alkuja jäsentämään. Joo, siis minulla ainakin itsellä on ajatuksia siitä, että, että minusta niin on jännä se, että minä olen niin kuin myynnin ja markkinoinnin töissä tällä hetkellä, koska mulla on aikaisemmin ollut semmoinen tota, käsitys ehkä se on niin kuin myyminen sanana on ehkä ollut semmoinen negatiivinen myöskin. Mm. Että on ollut yrittäjänä kampaamopuolella ja siellä on ollut niin kuin, muistan sen alkuajan, kun, kun tuota puhuttiin myymisestä ja se oli niin kuin hankala, hankala, ajatella, että sen jotenkin liian tai niin ajatteli väärin, että, se, että jos puhuttiin vaikka, että meillä on asiakas tässä, ja tuota, hänelle, hänelle voitaisiin käydä näitä uusia tuotteita läpi, tai mitkä on niin kuin mm. niitä sinulle tarpeellisia, tuotteita. Että jos tullaan pesupaikalta, niin sitten hänelle voidaan antaa siihen pöydälle nämä samppuit ja hoitoa, mitä käytettiin. Mm. Ja minusta tuntui se silloin siltä, että nyt minä, niin kuin, että minä jotenkin väkisin, tai että se tulee epämukava olo, kun minä tässä myyn. Mm. Mutta tuota, sitten se muutos jossakin vaiheessa tapahtui, että ymmärsin sen, että se on vain osa palvelua. Eli mm. kun se asiakas tulee siihen penkkiin, hän niin hän todennäköisesti ajattelee omia hiuksia ja miten miten niitä saisi niinku helpommin laitettua ja pidettyä kauniina, niin se on ehkä vaan toivottua, että, että minä kerron, että jos sä käytät tämmöistä samppuota tai tätä tuotetta, mm. niin sä voit saada ne ihanan pehmeät ja, ja totta, kiiltävät hiukset, ja ne on hallittavissa helpommin näin. Mm. Että se, on vaan, se on sitä palvelua, joka annetaan, annetaan sille asiakkaalle. Ja tämä etenkin ehkä on se tärkeä erotus, että, just, että puhutaanko ihan puhtaasti myynnistä, vai puhutaanko just ihan, niin tässä puhutaan periaatteessa onko se termi nyt lisämyynti, niin mm. nimenomaan se, että on jo tehty joku kauppatilanne, kauppatapahtuma, ja sitten nimenomaan niin kuin myydään siihen päälle juttuja, eli mikä on varmaan verrattavissa siihen, että myyä jotain vakuutuksia, jos ostetaan jotain pienelektroniikkaa tai muuta, että mm. se on ehkä sen puolesta myös sitä omaa osansa, sitä myyntiä ja myyntiprosessia, ja ehkä, jo, ehkä jopa paremmin tuoki, että onko se tosissa osa sitä myyntiä, vai onko se tässä tapauksessa osa sitä palvelua, se myynti, mm. koska tuohan on niin kuin, periaatteessa on tuon siinä ja rajoilla, tuon ehkä jonkunlainen suosittelumarkkinoinnin esiaste, eli kun puhutaan siitä, että jollekin influenceritubettajalle nakataan, että hei, meillä on tämmöinen uusi Bluetooth-kaiuti, että mehän puiston kavereitten kanssa videoblogi siitä, miten hyvin basso pauhaa tällä meidän soittimella, ja satun mainittamaan vaan se meidän tuotteen nimi monta kertaa, ja että alhaalla on linkki siihen, että sinä influenceri saat proviikat siitä, kun tämän linkin kautta se ostetaan, mm. niin se on varmaan niin kuin vähän, että se on tuota melkeinpä samaa sarjaa, mutta nuo on sitten niitä lisämyynnillisen kiusallisia tilanteita, kun se oikein paistaa sitä läpi, että nyt tehdään niin kuin lisämyyntiä, mm. koska mä en tiedä, että miten paljon se kaikilla muilla aloilla pätee, ja tämä on ehkä niin kuin se ja tämän aiheen tulokulma mulle itselleni. Eli nimenomaan vähän puhuttaisiin nyt myös siitä, että miten koodersilla on tarkoitus tehdä myyntiä, tai mitä on ne myynnin ongelmat, mitkä haluttaisiin saada kitkettyä pois. Mm. Ja yksi tosi ärsyttävä osuus on nimenomaan se, että vähän niin myyän myymisen ilosta, onko se paras mm. termi. Eli mulla esimerkiksi itselläni nimenomaan siis, että kun asiakkaalle, no ehkä ihmiselle, rakkaalle kuulijalle, kaikille on niin kuin tärkeää, ihmiset tykkää, että ne tulee kuulluksi, tai ainakin ne tykkää siitä, että tuntuu, että hyö tulee kuulluksi. Mm. Ja sen kautta on hirmu ärsyttävää. Eli itselläni niinku viimeisin esimerkki on nyt reilun vuoden takaa, kun menin ostamaan robottiimuria. Eli halusin vain tämmöisen imurin, mulla on niinku kaksi jo kämppää, eli ei älyttömästi neliöitä, ei ole porttaita. Eli menin vaan niinku ihan puhtaasti kauppaan sillä, että niinku myykkää mulle niinku se tyhmin robottiimuri. Siinä ei tarvitse olla mitään älyä, mm. sen ei tarvitse olla pitkä akkukestoinen, se vaan niinku, se, että se suunnilleen siellä surissa ja puhissa slattiin that's all I want. Niin sitten se, että siinä kauppatapahtumasta, minä niinku jo tulin sinne, minä näin, että ai tuo 199 teillä alennuksessa, ja se tekee kaikki ne, mitä minä haluun, ja siinäkin oli jo ekstra se, että hei, siinä on mobiili-appi, että minä voi vaikka toimistolta käsin napauttaa, että imurahan kämppä, ja se mm. hoitaa sen niin mun piti silti, varmaan siis valehtelematta puhuttaan puolesta tunnista, käydä sitä painimista, että minä saan ostettua se halvimman. Mm. Kun se oli koko ajan, että aina lähettiin sinne, että otettiin se ihan niin kuin joku kalliimpi, että, että kuuen saa vehettä, että hei, että tässä on tämmönen ja tämmöinen ominaisuus, ja sitten jos on niitä portaita, niin ei ole portaita, ja ei ole tarkoitus muuttaa mihinkään, että minä haluan tuon imuri. No sitten tässä on askelta halvempi, missä on tämmöinen ja tämmöinen, ja sitten niinku sitä saakelin haitaristoa, sitä kuudesta saasta sinne 350 välille, vaan laahatti ees taas. Ja millään ei meinannut suostua myymään mulle sitä halvinta. Mm. Niinku, se oli jotenkin niin ärsyttävää, että mä en niin koin, että mä en tullut kuulluksi. Niinpä. Kun mä nyt sanoin, että mä on niinku sen verran jo selvittänyt, että mien en tarvitse näitä ekstra ominaisuuksia. Mä haluun tuon. Ja sitten sit, sit saada sitä ostettua. Ja kun mulla on jo ostohousut jalassa. Niin tommonen on ehkä niinku omalta kohdalta se, kärjistetyin, ärsyttävin tilanne, mitä ei saa käydä, jos niin koodersilta otetaan muuhun firmaan yhteys, että tyrkytetään ihan vääriä asioita. Kyllä, juurikin näin. Mulla on ihan hyvin samantapainen kokemus, kun vuosia vuosia sitten olin ostamassa mini läppäriä. ja ajattelin vaan sen, että, että haluan sen, että se on helppo kuljettaa mukana pieni ja minä saan kirjoitettua sille, ei mitään muuta. Mm -hmm. Ja tuota, menin tällä ajatuksella, että tämmöisen tarviin, niin sitten just mulle suositeltiin sitten jotakin MacBookia tai muuta jotakin, missä on kaikkein hienompaa, hienompaa ominaisuutta ja muuta. Ja sitten minä niin kun selkeästi niin kun yritin viedä että en minä tarvii mitään muuta, mm -hmm. mutta sitten että sekin meni vähän sitten silleen, että koin just sen, että minua ei nyt kuunnella, tai että mikä se minun tarve on ja mitkä ne minun arvot on, niin tota, taisin mennä sitten viereiseen kauppaan ja sieltä sain sitten mm. niin kuin sen palvelun, mitä kaipasinkin siihen. Että se hyvin paljon ehkä just on niistä äh, arvoista ja niistä tarpeista kiinni. Että jos, jos niin kuin me eri asioita arvostetaan eri tavalla, niin kaikki ne, mitkä sinä pidät niin itsellesi tärkeinä, mm. niin ne ei kaikille ole. Että se on aina yksilöllistä sitä, että mitä, mitä kukakin hakee. Mm. ja niiden kuulemista. Onko sulla itsessään sitten nyt niinkun tässä, niin kuin, tämä nyt tosiaan tämä kaksi viikkoa ja osa yhtä päivää, mitä nyt on tässä koodersilla sitten pyörinyt, niin ehkä tältäkin ajatukselta, että onko sulla jo nyt vielä tässä ajassa ehtinyt tulla mitään niin kuin aha-elämyksiä tai muuta semmoista, että onko tullut jotain semmoista, että joko on tullut joku ihan uusi tulokulma siihen myynnin tekemiseen tai jopa nimenomaan, että onko vahvistunut joku entinen ajatus tavallaan, että mm. mihinkä suuntaan vähän niin kuin sulla on lähtenyt nyt se ajatus, että miten sitä myyntiä sitten lähettäisiin tekemään. Joo, siis se ainakin on niinku selkeytynyt, että, että haluan tuota saada niinku tuotua ne, ne erot esille ja se, että, että mit, mitä me meidän palvelulla voidaan tarjota. Mm -hmm. Koska se, että jos minä itse olisin vielä joku aika sitten lähtenyt ajattelemaan sitä, että minä tarviin nettisivut, niin minä en olisi osannut ajatella kaikkea sitä, että mitä, mitä se, niin on hyvä huomioida siinä. Mm -hmm. Että jos mulla olisi tarjottu siitä, että no, se saat tästä ö, nämä 700 euron nettisivut mm -hmm. niin, ja sitten mulla olisi tarjottu parin tonnin nettisivuja, niin minä en olisi osannut ajatella sitä enkä välttämättä niin kuin jaksanut lähteä tutkimaan yksin sitä, että mitä minun pitää huomioida, mitä näissä on niin kuin erilaista. Että just se tavallaan se lisäarvo, mitä, mitä sillä saa, että se ei ole pelkkä se, jos vertailee vain hintoja, niin se on jo aika selkeä, että no kumpaan tuossa kallistuu, mutta sitten just se, että mitä kaikki siihen kuuluu ja mitä pitää ottaa huomioon, niin sen tavallaan myös, koska tiedän sen, että, että kun itse en ole niistä asioista ymmärtänyt, niin varmasti on moni muukin, joka ei ymmärrä, että minä mm. saisin sitten niin tuotua ne erot selkeästi esille, että on helpompi tehdä se päätös, että mikä sitten onkin eikä se oikea ratkaisu. Mm. Ja tämä menee myös ihan meidän omienkin arvojen mukaisesti, että koodersilla aina halutaan, että kaikki päätökset niin meillä omissa teknologioissa ja ihan kaikissa prosesseissa perustuu faktoihin. Ja samalla tavalla myös, että se asiakkaan päätös ei perustu mihinkään meidän pelotteluun tai mihinkään niin vääristelyyn tai mihinkään, perustua, vaan se perustuu vain faktoihin. Mm. Ja se yleensä on, että niin kuin, kun, kun niin kuin, ja se on ollut semmoinen, mikä minä on osannut näin mä tehdä ihan hyvin palaveritilanteessa. Eli että asiakas nimenomaan palsun jäliltä niin kuin, kokee, että tulee kuulluksi, ja niin kuin saadaan aika lailla aina niin kuin määritetty sen palaverin aikana, että mikä se on se tarve, ja sen kautta rajattua se, että tämä nyt tulee olemaan se projekti, tämä on mitä konkreettisesti tehdään. Ja se on semmoinen ihan älyttömän haastava, koska mä en ole itse, niin kuin, mä koen, että mä minulle ei ole myyty oikein, oikeastaan juuri ikinä. Mulle ei tule mieleen oikeastaan yhtään tilannetta. Mm. Eli nimenomaan se, että se aina on niin kuin ollut ehkä yleisin synti, mitä näkee etenkin niin yritykseltä yritykselle myyjissä, että myyän joko jotain tuotetta tai konkreettisesti, että oli se tuote tai palvelu, niin vähän niin kuin siihen asiakkaan kanssa palssuun tullaan jo semmoisen vähän niin kuin valmiin ratkaisun kanssa, että tätä minä nyt sitten myyn ja myyn niin kovaa. Mm. Eikä nimenomaan, että sitten siinä tulee just se ongelma, että asiakas ei tule kuulluksi. Ja sen kautta se ehkä on ollut vähän esimerkiksi ainakin oma tulokulma, ja tosiaan se, että ehkä yleinen alustus myös siihen, että tämä on sivuttu paljon blogeissa ja podcastissa ennenkin, mutta just se kodersilla ei ole ollut ikinä tähän mennessä jää Kukaan ei ole, niin kuin, että Kodersin puhelimessa ei ole niin kuin, uusi asiakashankintaan liittyviä puheluita, tämä on tulla kerttaakaan firma firmahistoriaa aikana. Mm. Että sitä ei ole niin kuin, vaan, kukaan ei meidän porukasta ole osannut sitä mukavia juttelua ja nimenomaan niin kuin, sitä uusi asiakashankintaa tehdä. Että meillä on niin kuin, kaikki kontaktit niin päin, että meille soitellaan, sovittaan palveluja ruvetaan pohtimaan, ja just ollut tämä ehkä se iso ongelmakin, että kun meidän palvelu ja nimenomaan se, että sekä niin koodi meillä ei ole tuote, se koodi on palvelu. Nettisivutkin on palvelu. Mm. Eli nimenomaan se, että se ei ole vain, että me tehdään tämmöinen nettisivusta, mihin vaihdetaan teidän logot ja olkaa hyvää, vaan se on nimenomaan, että jokainen projekti alkaa sitä tyhjästä tekstitiedostosta, että me oikeasti lähdetään tekemään jokainen ominaisuus niin kuin palaa kerrallaan sen mukaan, mitä siinä oikeasti tarvittaan. Mutta sen kautta sitten se on se meidän suuri huoli ollutkin, ja ei nyt ei ehkä ole sitä huoli, vaan ongelma, että miten tämmöinen palvelua myydään, koska ne meidän asiakkaat niin todella harvoin edes niin voi tietää, mikä kaikki on mahdollista. Mm. Joka ehkä on just ollut sekin siullakin, olet maininnut se vähän haasteena, että nimenomaan nyt näiden, kun ollaan käyty läpi meidän jo tehtyjä projekteja, ja sitten se hirmu hyvin on korostunut, että nimenomaan, että kun todella pystytään tekemään vaikka mitä, että miten sen todella niin kuin. Mitenkä myyt sitä, että kerro joku sinun elämäsi unelma, mm. niin me voidaan se toteuttaa niin webbikoodilla. Kyllä, ja se on varmasti just siihen minä olen ajatellut sitä, niin kuin niitä esimerkkejä, että ne tavoin, mitä tähän asti ollaan tehty, niin että jos niitä saa selkeästi tuotua esille, että esimerkiksi tämmöistä, niin sitten siinä ehkä vähän se lähtee niin se ajatus, että ahaa, että niin tämmöinen on mahdollista ja tämmöinen on mahdollista. Mm. Et siinä voi vähän jo, niin kuin, koska on vaikea just unelmoida kun ei oikein tiedä, että mitä kaikkea voi niin kuin haluta mm. edes. Niin tota, että ne esimerkit varmasti on semmoisia, että minkä kautta jo vähän pystyy niin kuin, vähän sitä niin kuin hahmottamaan, mitä haluaa. Mutta sitten just niin kuin toivoisin sitä, että, että kun minusta taas on ihana jutella ihmisten kanssa ja ihana niin kuin mm. kysellä paljon asioita ja, ja, ja koen, että on, niin kuin, pystyn ihan aidosti olemaan kiinnostunut niistä ihmisistä ja asiakkaista, niin tota, sitten se, että, tavallaan, että jos vaan pääsee siihen pisteeseen, että mikä, mikä se tapa on, onko vaan olla messuilla ja esillä niin kuin muualla, missä on ihmisiä, ja jutella, ja sieltä kautta ne tulee ne tarpeet. Että, tota, että ehkä sellaiset niin aidot kohtaamiset, jos niitä niin kuin, jollakin tavalla pääsee, hmm. pääsee tekemään, niin se olisi varmasti hyvä. Ja tästä ehkä voisi sille yhtenäkin tulokulmana siihen ihan sitä avata, että siihen oot niin tämmöistä kartoitustyötä jo vähän lähtenyt tekemään tässä ekojen viikkoja aikana, niin, niin mitä nyt sulla esimerkiksi on ollut nämä ihan konkreettiset askeleet, eli nyt esimerkkinä on nyt ainakin se, että ensinnäkin LinkedInin on profiili pistetty kuntoon, eli siellä on joku mm. profiili ollut, mutta se on ollut vähän semmoinen mikä tämä nyt on, semmoinen pöytälaatikkoprofiili. Nimi ja kuva. Ja nyt tänne, että sille on vähän jotain, sille on jotain tehty ja sillä on vähän jotain tehty. Mm. Niin tavallaan tämänkin kannalta, että jos ihmiset nyt miettii, miten lähteä myyntiä itse aloittamaan, niin ehkä voisitko vähän avata sitä, että mitä kaikkea sä nyt te oot niin itse nyt tehnyt tämän sinun myynnillisen myyntitykkiuran aloittamisen mm. ja alustamisen eteen. Kyllä, eli linkkari on tosiaan se, mihinkä, nyt on tutustunut ja siellä sitten sitä verkostoa on lähtenyt kasvattamaan, eli se, että, että juttelee ihmisten kanssa ja sitten voi eri asioiden kautta tulla esille ne tarpeet, mm. mitä kellekin on. Ja samoin sitten äh, nyt on lähtenyt niin kuin noita eri, eri ryhmiä, esimerkiksi Facebookissa on sellaisia ryhmiä, missä tulee paljon sellaisia kysymyksiä näihin aloihin liittyen ja, ja niin semmoisia apu, aputoiveita, että mit, miten, millä tavalla olette hoitanut tämän asian tai mm. muuten, niin sit sieltä on lähtenyt niin kuin kyselemään myös niitä, esimerkiksi kun on itse ollut siellä kampamoalalla, niin se, että muistan, että mitä ongelmia meillä oli silloin, mitkä asiat oli hankalia, mm. niin tavallaan vähän kysellyt, että onko edelleen samalla tavalla, käytetäänkö edelleenkin semmoista paperista ajanvarauskirjaa, ja tuota, että mitkä ne systeemit nykyään on, että pääsisi niin kuin käsiksi niihin ongelmiin, mitä siellä työpaikoilla on. Ja tämä on niin ehkä se, se haaste nimenomaan, kun puhutaan niin kuin ratkaisumyyjähän, sulla vähän niin kuin on vähän se tittelikin, ja ratkaisumyynti on se, mitä me pyritään myös tekemään. Eli niin kuin pääpointtina nimenomaan siis se, että yritetään nimenomaan, että sen takia, monta askelta tässä pitää ottaa taaksepäin perustelee tätä, mutta se pääpointti on, että minkä takia me aina ollaan niin hanakkaan sitä palaveria sopimassa sinun mahdollinen tilaaja kanssa, että me halutaan nimenomaan sen palsun avulla, että me pystytään parhaillaan saman päivän ääressä tarvittaessa interneti yli, mutta kuitenkin tavalla tai toisella kasvatusten, vaan ihan juttelemaan siitä, että saisi sen kuvan, mikä tilanne on nyt, mikä se haluttaa olevan, mm. ja sitten parhaillaan, niin kun, että me ei tarvita edes muuta, että me muutamalla lisäkysymyksellä niin myös huolehittaa se, mitä siinä välissä tapahtuu. Miten tästä nykytilanteesta päästään siihen toivottuun tilanteeseen, koska niin kuin yleisimpiä ongelmia on joku tämmöinen niin tiedonhallinta, eli just vaikka se, että merkataan tietoa hirmu niin kuin, moneen paikkaan, tai merkataan tietoa vaikeasti, niin, että vaikka paperille tehdään järjestää mm. vielä merkantoja, merkintöjä päivittäisessä tekemisessä, tai Ehkä niin kuin, ja just tuommoinen tiedon jakaminen vaikka, että joku asianmukaiset pöytäkirjat tai niin mitä ikinä dokumentteja voi yrityksessä tarvita, että ne asianmukaiset tiedot saataisiin automaattisesti välitettyä niille, joille se tieto on oleellista tai niille, jotka tiedolla tekee jotain. Mm. Että just vaikka se, että jos, no ihan kärjistetty esimerkki, että tehdään joku, jaetaan tiedote, ja se tiedote pitää jakaa vaikka vain tietolle, tietylle osastolle organisaatiossa, niin se, että sun ei tarvitse käsin lähteä mistään paperista, kirjasta ehtimään niitä sähköpostiosoitteita, että kelle kaikille tämä lähtee, vaan teillä voi olla joku tiedotejärjestelmä, missä vaan kirjoitatte tiedotteen ja painatte nappia, kun te olette valmiiksi luoneet sinne jotain postituslistoja tai ryhmiä, että laita tuolle osastolle. Mm. Ja se vaan on siinä. Että just niin kun se, että kaikki, mikä on töissä, vähänkään käsityötä tai että tehdään samaa työtä samojen asioiden merkkaamista monesti moneen paikkaan. Lähes poikkeuksista kaikki nämä olisi mahdollista kitkeä pois sitä työpäivästä. Mm. Ja tämä on sen takia niin haastavaa, että, että, me voidaan järkevästi etenkään tehdä myyntiä ja ratkaista myynnillisesti asiakkaiden ongelmia. Meidän pitää ymmärtää se ala, mille me myyvään. Ja tästä on itse ihan hyvä, että ollaankin podcastia pidetty myös siitä, että voiko koodari erikoistua. Niin se on ehkä niin tätä esimerkkiä, että onko nykyään yhtä erikoistumista se, että koodari osaa vähän ajatella sitä loppukäyttäjää. Eli meilläkään koodarit ei, niin kuin, koodarit ei sokeasti vaan tee niin kuin niille speksattuja asioita, vaan siinä ihan osana meidän tekemisprosessia on jo se, että mietitään nimenomaan, että no niin, että tämä nyt on vaikka tosissaan kotiin vietävää sairaanhoitopalvelua, mm. niin oikeasti se, että se tyyppi saattaa olla niin kuin jossain kumihanskat kädessä sen laitteen kanssa, eli että ne no, nappien pitää olla todella isoja, koska ihminen ei ole niin tarkka kuin paljalla sormella paina niin että kaikkia näitä tämmöisiä mietitään nimenomaan sen lopullisen käyttötarkoituksen ja lopullisen käyttötarpeen kautta, että miten se nimenomaan se ongelma ratkaistaan niin kuin ihan kaikilta osin, niin kuin ihan mm. tämmöisiä pieniä nyansseja myöten, että, mitenkä, että na, minkä, missä näkymässä napiin vaikka pitää olla isompi. Että se nimenomaan siihen oikeaan kohteeseen se oikea ongelma ratkaisee. Ja tämä onkin sitten sen kautta se haaste, minkä kautta nyt yksi tulokulma sitten on ollut jopa, että niin vähän sivusitkin, että nyt ajatus on, että ensinnäkin me on nyt kavennettu sitä, että siitä alussa yritäkään myydä räätälöityä koodia pääasiana, eikä edes verkkokauppoja, vaan se on nyt supistettu sieltä ihan nettisivuista lähettää liikkeelle, mm. kun se on semmoinen selkeä ja lähimpänä ehkä tuotteistettava oleva kokonaisuus, että se on helpompi pitää handussa. Ja sitten myös se, että alallisesti lähdetään vähän niin tuonne kauneuspuolelle, koska sulla on sieltä kokemusta. Mm. että nimenomaan sun on nyt helpompi sitten se, että sun ei tarvi heti pystyä samaistumaan johonkin raksatyömaahan, vaan nimenomaan, että sä lähet niin kuin Näillä, omalta kotikentältä vähän niin, kuin. niin just, että vähän puolittain omalta kotikentältä mm. tekemään työtä, mikä ei ole ihan sieltä kotikentältä. Että niiden, näiden kahden yhdistelmä on 70 prosenttinen oma kenttä. Mm. Kyllä, ja just niin kuin, sen, niin kuin vanhasta omaa oma kokemus on, on semmoinen, että jos jos tuota, asiat ei ole niin kuin silleen hyvin järjesteltynä, että miten turhauttavaa se on niin kuin, koittaa pitää hallinnassa sellaisia asioita, että kun ne on muistiinpanot on tuolla ja sitten ne on täällä ja tuo piti tehdä ja ne on kaikki niin kuin hajallaan vähän siellä sun täällä, postitlappuja lappuja ja kaiken maailman, eikä sitä niin kuin tavallaan osaa ajatellakaan, että jos multakin olisi tultu kysymään edessä työssä, että että niin kuin mitä sinä tarvit. Me en olisi välttämättä osannut sanoa sen, että mikä se on, mitä mä tarvitsen, mutta mä olisin voinut kertoa sen, että musta tuntuu, että, että mun ajatukset ei pysy kasassa ja mulla on kai, joka paikka vähän levällä ja näitä asioita on siellä ja täällä ja niitä on vaikea niin hallita. Mm. Niin tavallaan se, että, että ei tarvitse niin tietää asiakkaana sitä ratkaisua, mikä se on, vaan kertoa niin se vähän, että minusta tuntuu tältä ja mikä mm. tähän voisi olla niin helpotuksena. Niin. Just se vähän niin kuin, just tämä, että Miten ikinä me saadaan myöskin myytyä se ajatus, että siun kanssa voisi tulla juttelemaan vaikka vähän niin kuin vaan sen ongelman kanssa. Mm. Että ei tarviisi olla mitään ratkaisuehdotusta, Vaan mm. ihan puhtaasti vaikka, että meillä tällä hetkellä tuntiseuranta tehdään paperilla, ja kaikki tuntiseurantaohjelmistot on niin kuin liian raskaita meidän käyttöön. Let's talk about it. Että se niin kuin lähtisi ihan vaan siitä, että niin kuin tunnistetaan just joku tommonen, että vaikka tämä tiedonhallinta, että, tiedon että nyt tulee liikkaa, Tosi yleinen, niin kuin siis miten meillekin vaikka sanottiin, ehkä kuulijoille siitä samaistumispintaa, että nimenomaan joko on just tämä, että meillä liikkuu tietoa postit lapuilla, tai että mm. asiakkaat on meihin yhteydessä WhatsAppilla ja sitten hirveästi menee ohitietoa, tai sitten on just tämä, että laitellaan sähköpostia. Et monesti se on niin justissa se, että mitä yleisimmin nimenomaan, ja tämä on taas siitä tulokulmassa, eli kun meidän Meiltä ei ollut sitä myyntiä, niin ihmiset on tunnistanut parhaiten ne ongelmat, että heillä joko kirjoitetta asioita paperille, tai sitten nimenomaan tuo, että niinku niitä merkattaan käsiin ja siirrellään käsiin. Ja mm. sitten että niinku se on tunnistettu vaikka, että no meillä on ongelma, että sähköpostiin projektin aikana hukkuu, niinku niitä asiakkaan pyyntiä ja pahimmilla unohdetaan tehdä asioita. Ja sitten, mm. et että halutaan, että me jos on vaikka järjestelmä, missä on selkeä prosessi ja se selkeästi sinne kirjattaan mitä asioita on sovittu. Ja sitten niissä saadaan tarvittaessa se vaan semmonen joko aikajana, että milloin mitäkin on tapahtunut, tai vaan otettua nappia painamalla pihalle, että kaikki sovitut asiat. Eli mm. se onkin vaan niinku yksi lista, että nämä on ne sovitut jutut. Että mm. nimenomaan niinku tuo, että mitenkä todella niinku saahan myytyä se ajatus kaikille ihmisille, että mitä kaikkea me voitaiskaan helpottaa. Että mm. tämä on niinku semmoinen, että tehtävä, mihin olet hypännyt, ei ole helppo, mutta sitten on toisaalta vähän niin meidän villi ajatus on ollut, että me toisaalta toivottaa, että se kuva, mikä me ollaan sulle maalattu, on se, että sulle pitäisi teoriassa niin kuin olla, että olisi helppo myyä hyvää tuotetta. Mm. Täällä lainausmerkit siis tällä hetkellä, koska se on sanonta. Mutta just tämä, että helppo myyä hyvää tuotetta, mutta se ongelma on, kun siitä ei ole vielä saatu sitä tuotetta. Niin. Ja kyllä minulla on, on just se olo, että, että minä tiedän, että, että miten moni, moni asia tai niin kuin monen työn tekeminen helpottuisi sillä, että niin kuin he vaan tiedostaisivat sen, että että on, on mahdollista tehdä tämmöinen mm. helpompi järjestelmä. Ja just se, että tavallaan ymmärtää se, että me ollaan niin samalla puolella se asiakkaan kanssa. Että mm. Jos me vaikka otetaan se palaveri tai muuta, ei tarvi niin pelätä sitä, että nyt tässä on se väkisin myyminen, vaan se, että me ollaan samalla puolella ja me voidaan yhdessä niin kuin käydä läpi niitä asioita, niitä tarpeita, mm. mitä ne on, ja sitten miettiä, että millä tavalla niitä voisi helpottaa. Ja yksi asia, just mikä tuli siellä siellä Facebookin ryhmässä, mikä oli tuota kauneudenhoitoalan ihmisiä, niin just esimerkiksi se, että nykyisin niin hyvin monella se työ ei välttämättä ole siinä yhdessä samassa paikassa, ja se ajanvarauskalenteri voi olla hankala niin hallita, jos osittain tehdään siellä paikan päällä hoitolassa töitä, ja osittain vaikka kotikäynteinä, että mm. ne on sitten kahteen eri paikkaan merkattuna, ja, ja tota, sekin niin vie tosi paljon aikaa ja semmoista energiaa niin vahtia sitten kahden, kahden paikan välillä, että ne on niin kuin, mm ne pystyy täysin niin kuin soveltamaan siihen sinun tarpeisiin, että jos sulla on tämmöinen, että sä käyt kotikäynteinen, nekin voi olla se samassa kalenterissa ja niihin varataan ekstra aika tai asiakas pystyy klikkaamaan sieltä, että tarviin, haluan tuon kotikäynnin ja silloin se osaa ottaa ne tietyt päivät huomioon vaikka, eli hmm. minne, minne, aikoja voi varata ja niin edespäin. Ja just tämä, että tämän pitää päteä vähän niin kuin, eli tämä on yksi malli esimerkki siitä nimenomaan, mitä on meidän lempiprojektit, eli että poistetaan meidän asiakkaalta ostamisen esteitä asiakkaan asiakkaalle Eli niin kuin tämäkin on mm. yksi malli esimerkki taas tämä. eli kauneuhojon palveluita, eli vaikka, en tiedä, Taran kuulee vaikka puhuvan siitä, että ripset pitää aina laittaa, se on tärkeää. <hysy> monelle ihmiselle on niin kuin se joku, mitä haluaa aina laittaa säännöllisesti, että se on semmoista hemmottelua ja muuten. Sitä mietin, että miksi minä perustelen sitä miksi. Eikä siksi, koska minä itse siihen osaa samaistua, niin minä perustelen muille insinööreille. Mutta siis se, että nimenomaan tuo, että hirmu monen, esimerkiksi minkä takia me itse päädyin tähän tukkamuottiin, oli vaan se, että vaikka mullakin on niinku parturia ihan alaa kerrassa ja näin, niin me niinku säästän ihan merkittävästi viikkoja kuukausta olla aikaa siinä, että me vaan otin lyhyen tukkamuodin käyttöön, me ei tarvi sitä miettiä, että no nyt minun pitäisi niinku tunti jutella jostakin, säästää jonkun ihmisen kanssa, ja me voi vaan istua tässä, koko ajan pitää puhua jostakin, ja koko ajan varmistella, onko kaikki hyvin, ja jotenkin niin kuin se, että siinä vaan oli se, että no, kun minulle itselle tämä ei ole niin tärkeä, mm. ja sitten vaan sattui löytämään, että Litlissä oli tuommoinen kone 1490, millä voit ajaa oman piäsin, sillä, että no perhana kokkeillaan, mm. kun tämä oli vain niin vunelta saanut aikanaan ja hyvä ystäväni ja ennen meillä koodar, koodarina toiminut se vune, niin tota, hällä on nimenomaan ollut tämä, että kun se on vaan niin helppoa, että sun ei tarvitse, niin sä et ole kenestäkään riippuvainen siinä, että sulla pysyy tukka siinä kunnossa kuin yleensä. Mm. Niin siinä tuli, että kun mulla oli ostamissa niin paljon esteitä. Mä en juman kautta järkevään hintaan, että jos oli joku paikka, missä mä olisin saanut hiusten leikkauksen varattu netistä, niin se maksoi yli 55 euroa, kun se oli sitten joku ketjun juttu ja sitten siinä oli vähän hallintokuluja isketty siihen mukaan. Mm. Että just niin kuin sarjassa, että mä oon tottunut siihen, että yli 25 euron ei mene mulla hiusten leikkaus. Ja sitten se, että kun se oli vaan niin kuin Just, että mulla oli ostamiselle esteitä, niin nimenomaan tämä, että mitenkä helppoa se olisi, ja niin kuin just silleen, että vaikka ihan Joensuunkin alueella, että olisi tämmöinen kauneusalan firma, millä olisi vaan tämmöinen varauskalenteri, mikä ei olisi vaan semmoinen suuntaa antava, vaan se oikeasti olisi niin kuin semmoinen myyvä varauskalenteri. Eli todella vaikka se, niinku tästä ollaan tosiaan jo puhuttu ja suunniteltu, että lähdetäänkö me tekemään tätä ihan tuotteeksi, ja jos joku muu ottaa kopia ja tekee tuotteeksi, niin vähän niin kuin sanoisin, että ei kun vaan, koska tämä on vaan semmoinen, että tälle varmasti olisi käyttö, että, niin kuin että vaikka kauneusalan firma, että kun se meitä katsomaan, vaikka no niin, että nyt mitä palvelut se tarjoit ai micropladingia joka oli jotain kulmakarvoihin liittyvää, <coughs> niin sitten niin kuin se, että se sivusta voisi vaan suoraan kertoa, että siellä voit tästä nyt vaan varata sen, ja se, että se maksaa tämän verran, ja niin kuin, että yleensä vaikka, niin kuin, että sä, sekin että siinä vaikka lukee, että yleensä aika saadaan sovittua neljän päivän sisälle, mm. niin sitten osaa heti vähän ajatella sitä, että no, loppuviikon on mökillä, niin tota, enpä voi varata. Mutta sitten jos siinä vaikka lukee, että saat jopa samalle päivälle tai muuta, niin nimenomaan, mm. että sinun, Tämä menee siihen samaan kategoriaan kuin, että ihmisillä on verkkokauppoja. tai niin kuin, että Itse vielä pahempi. Tämä menee siihen kategoriaan, että teillä on yrityksellä nettisivut, jossa lukee taikasana niin kysy tarjous, mm. eikä lue mitään hintoja. Kyllä. Niin tämä on just sitä, että niin kuin, poistakaa niitä ostamisen esteitä. Että jos te myytte jotain, teillä on melko varmasti sille hinta. Jos teillä on joku palvelu, missä te tarjotte niin omaa aikaanne asiakkaalle, niin oletettavasti teillä... On tiedossa ne ajat, milloin te voitte tehdä niitä asiakkaille. Mm. Älkää pantatko sitä tietoa. Kertokaa teidän asiakkaille, milloin teidän palveluihin voi tulla. Antakaa niille mahdollisuus maksaa netissä. Antakaa niille mahdollisuus varata aika netissä. Mm. Vaikka miten on, että musta on niin kiva puhua puhelimessa ja sopia kaikki asiakkaan kanssa, niin ei. Antakaa asiakkaiden päättää, miten ne haluaa ostaa. Mm. Nykyään ihmiset haluaa ostaa netistä, vaikka itse puolilta. Öin. Niin, ja just tuo niin kuin esimerkiksi se, että, että ei välttämättä niiden toimistotuntien aikaan ole niin tuleessa tarve, että monet tulee niin kuin, illalla myöhään, että Oi, olipas rankka päivä, on aika väsynyt ja mitähän niin kuin, piristystä minä keksisin, niin sitten voi niin kuin, tulla ajatus, että hei, haluankin varata tuommoisen ihanan tuota nyt huomiselle tai mm. ylihuomiselle, niin sitten voi niin kuin, se illan, illan tunteena sitten, kun on se olo, niin tehdä samanteisen varauksen, että sitten mm. jos jättää siihen, että no, että ei voi tehdä varausta, että no soitan tänne huomenna. Mm. Sitten huomennakin onkin taas semmoinen päivä, että no eihän tässä mitään, että, että taas unohtu se koko tarve siellä. Mm. Niin tota, että sekin voi olla, olla niin kuin helpompi, että sen pystyy suoraan sitten varaamaan silloin, kun se siltä tuntuu. Me melkein uskaltaisi jopa semmoisia raameja antaa, Tää puhutaan tyyliin, että varmaan, että jos nyt teillä on, teidän nykyisen asiakasmäärä on 100 prosenttia, niin pyöreästi niin 50 prosenttia, eli vähän niin kuin te voisitte, kun se sana ei ole tuplata, miten, sanotaanko se, että voisit saada puolet lisää asiakkaita, kai on matemaattisesti mm. oikein sanottuna, niin just nimenomaan siis se pointti, että niinku, siinä on niinku vähintään semmoinen mötkö, minkä kaikki nämä tahot vaan menettää asiakkaita sen takia, kun heiltä on mahdollista ostaa silloin, kun asiakas haluaisi ostaa. Mm. Etenkin, tämä on toki Joensuun kupla, mutta täällä niinku on, sanotaanko, että tuo kauneudenhoitoala on vähän niin semmoisten, drag and drop palveluiden varassa, että kukaan ei ole ottanut vähän niin kuin omaksi tehtäväksi sitä, että nyt meille tulee oma tämmöinen, sijoitetaan se muutama satainen siihen, että tämä kanssa toimii ja tämä olisi helppoa asiakkaalle. Niin. Ja se on myös yksi harmi, että moni ei tiedä, että mitenkä loppuunsa edullista se olisi ja miten niin tuommoinenkin joku ajan varausjuttu, että mitenkä iso osa kauneusalalla ajasta menee siihen aikataulujen sublimisseen. Niin. Jos ei olisi mahdollista se kerran automatisoida, niin se parhaillaan puhutaan, etenkin jos on yli yksi toimija, että se kuukaudessa maksaa itsensä jo takaisin. Kyllä, ja just se, että miten, miten paljon se katkoo sitä työpäivää siinä, että, että joutuu hyppäämään sinne puhelimeen. Ja mm. Just se, että esimerkiksi minä kävin viimeksi kasvohoidossa, ja tota, että, että sekin on turhauttava niin kuin myös asiakkaan puolelta, että jos se tekijä joutuu hyppäämään tai siellä pirisee se puhelin niin kuin kesken sen hoidon, mm -hmm. niin tota, että siinäkin voisi aina olla se, että sen netin kautta voi varata tai sitten laittaa jonkun soittopyynnön, että sitten asia, niin kuin päivän päätteeksi, kun kaikki asiakkaat on tehty, niin sitten palataan niihin, mm -hmm. että soitellaan asiakkaalle päin vaikka. Mm. Et se kuitenkin antaa sen rauhan siihen tekemiseen, ei tarvitse niin kuin, että muistan meilläkin kampaamossa, niin että aina kuka, kuka kerkesi, jos kaikilla oli kädet täynnä, niin milloin värihanskoilla ja milloin milläkin juostiin sitten puhelimeen. Mm kesken työn. Niin tota, ja sitten se taas saattoi venyttää, että jos asiakkaalla olikin vaikka joku, että no, haluaisin keskustella nyt hääkampauksesta ja sen suunnittelusta, niin sitten se ei olekaan semmoinen, no, toki voi pyytää, että voinko soittaa myöhemmin, mutta kuitenkin, että se voisi olla tavallaan myös sen yhteydenotolomakkeen kautta, että minulla on tämmöinen ajatus ja tämmöiset tarpeet ja otatteko minun yhteyttä tai mitä ikinä, mm. että se olisi, kävisi jotenkin vähän helpommin ja sitten se aika säästys siihen itse työntekoon. Mm. Sillä on nimenomaan, että, ja, ja tuokin on ehkä yksi hyvä, millä tunnistaa, että ei vaan se, mitä tekee monesti tai mitä tekee toistuvasti, mutta myös tuommoinen, että mikä katkaisi se teillä sitä työpäivää. Eli just se, että no se on nyt nykyään semmoinen markkinoinnin klisee, mitä kai ei saisi sanoa, mutta just vähän niin kuin tämä, että ottakaa työkalut silleen, että työ voitte paremmin tehdä sitä, mistä teille maksetaan. Mm. Tämä on nyt ehkä semmoinen vähän kulunut myyntiklisee, mutta se on silleen niin kuin, mun mielestä ajatuksena kuitenkin hirmu semmoinen tärkeä tulokulma. Että nimenomaan se, että kyllä miekin niin kuin mielellään valihen työkaluja, mitkä niin kuin helpottaa sitä, että me pystytään koodaamaan enemmän, että me pystytään koodaamaan paremmin. Että just se, että me ei jokaista kävijää nettisivuilla pohdita niin kuin itse, vaan me ollaan löydetty siihen tuote. Me ollaan löydetty Google Analyticsia, ja Hotjaria ja muuta työkalua, että me otetaan käyttöön niitä lisää työkaluja, mitkä helpottavat, että me voidaan keskittyä siihen räätälöidyn koodin naputtamiseen. Just ihan sitä myöten, että se pätee niin kaikessa, että just jos vaikka tämä, että pitää tehdä joku kalenterijärjestelmä tai muuta tämmöistä, niin meillä on kuitenkin jo valmiiksi mietitty ne tämmöiset niin kuin avoimen lähdekoodin kirjastot, millä me voidaan tehdä, että me ei tarvitse itse nyt tehdä jokaista kalenteria, vaan kaikki kalenterit käyttää semmoista tietynlaista kehikkoa niin ne on niin kuin, tämän tapaisia asioita vähän joka firmalle, että on vaikka se tapa, millä varmistetaan, että toimistolla on aina kahvimaittoa koodareille, että siihen vaan niin joku toimintatapa, mm. sen ei aina tarvitse olla digi, että meilläkin joskus on konsulttiprojekti on kerran päättynyt siihen, että oli vaan lopulta paperikalenteri oven vieressä, että se vaan oli helpoin siihen tilanteeseen ja siihen paikkaan, mm. mutta, mutta ehkä tämä onkin se ajatus ja sitä ehkä mitä nyt tänne, niin kuin, jos tänne asti olette kuunnellut ja te olette vain miettinyt, että voisiko teillä olla jotain, mitä helpottaa, niin ottakaa aluksi varmaan ehkä kohti sähköpostilla yhteyttä, ottakaa Maijuun yhteys mm. tai LinkedInissä ja sopikkaa jutteluhetki ja ihan puhtaasti vaan, että se ei maksa mitään, se on niinku täysin tämmöinen, niinku... tämäkin on tällä ajatuksella vähän niin kuin, että ensimmäinen juttelu, tuokin on ilmainen, mm. eli nimenomaan se, että ihan vaan puhtaasti haastelu ja juttelun kautta vähän selvittää sitä, että mikä se on se tilanne ja mitä me voitaisiin ehkä auttaa. Mm -hmm. Ja se ei ole mitään, että just että se ei maksa mitään ja siitä ei tule mitään ostopakkoa eikä mitään. Ja tämäkin on semmoinen hirmu kuvattava, että miten myös saataisiin niin kuin välitetty se tieto, että mehän pyyteettömästi halutaan ymmärtää eri alojen ongelmia, mm -hmm. eikä vaikka se, että jos Maijukin ottaa vaikka linkkarissa yhteyttä, että moro, olet tolla ja tolla alalla, että onko teillä niin kuin jotain täsmäjuttuja vaikka työpäivässä, mitkä on hanurista tai jotain muuten, että ei ole kivaa työpäivässä tai että on tehotonta tai mm. tieto ei kulje kunnolla. Että nimenomaan Majukin nyt etenkin yrittää nyt vaan kartoittaa sitä, että on enemmän niitä tulokulmia, miten ratkaista sen tietyn alan ongelmia ja monesti myös niin kuin eri alojen ratkaisut saattaa ratkaista myös muilta aloilta. Kyllä. vastaavia ongelmia, koska esimerkiksi siitä on nyt ihan, öm, Itä-Suomen yliopistolla on joku ihan hanke menossa. Mä en nyt vähän kyllä saakeli muista sen nimeä, mutta sen pointti oli siis nimenomaan se, että yritetään selvittää niin kuin sitä, että asioita, mitkä on hirmu hyvin IT-alalla, niin kuin just tämmöinen töissä viihtyminen ja niin kuin yhteistyö ja tämmöiset projektityöt ja kaikki tämmöinen, niin on jotain semmoisia juttuja, mitkä niin kuin on kuulemma vähän hassusti mennyt, että se on IT-alalla, ne on itsestäänselvyyksiä, ja ne on vaan niin aina ollut niin, mutta sitten vähän niin kuin, että perinteisemmät alat voisi hirveästi saada IT-alan toimintatavoista. Mm -hmm. Ja sitten niin kuin sekin on se, mitä ehkä periaatteessa myö ollaan vähän vahingossa ajattelematta me tehty, että totta kaihan niin jonnekin ihan suunnilleen, että mennäänkö me jonnekin sahalle, vai mennäänkö me jonnekin meijerille, vai mennäänkö me jonnekin leipomolle, mennäänkö me jonnekin kamppaamolle, niin hirmu monessa paikassa niin kuin Justisaat, että kyllä me väkisinkin niin kuin lähdetään ehottamaan ensin hyväksi todettuja tapoja, mitkä mm. on sitten monesti vaikka meidän omia. Että on just tätä, että hei, että mitä jos teet tuntimerkinnät, otatte tavaksi, että kaikki tekee sen päivän lopuksi, niin sillä tavalla se ei unohdu, ja niitä ei tarvitse miettiä keskellä päivää. Niin kuin mm. Jotain tämmöisiä, mitkä voi kuulostaa semmoiselta no daa, mutta ne ovat äkkiä niitä, mitkä niin säästää sitä aikaa siinä päivässä, kun siihen on tai mitä tavaa, mitä on sovittu. Ja juurikin just niin kuin, että kun itselläkin on se kokemus siitä yrittäjyydestä ja siitä, että miten asiat voi olla levällään, jos niihin ei ole mitään selkeää järjestelmää tai järjestelyä mm. muutenkaan, niin sitten on niin kuin tavallaan se, että niin kuin ihan mielenkiinnolla just lähden selvittelemään sitä niin kuin muiltakin myös, että jos, jos teillä tuntuu se työnteko hankalalta, koska on nämä kaikki asiat, mitkä pitäisi niin kuin jotenkin saa piettyä käsissä mm. että, että, että niin tähän on, on apua että on itsekin polttanut hermoja paljon sen kanssa että kun yrittämiseen liittyy niin monta, monta asiaa mitä pitää hoitaa täydentekoon muutenkin että on mm. niinku samaa niin tuli se Kampaamo alta mieleen, se se, tuota, tavallaan se tai se että muistan siihenkin meni niin kuin aikaa että että mietittiin että onko onko kaikkia aineita tarpeeksi, ja että aina käytiin säännöllisesti läpi, että mikä tavara on lopussa. Mm. Ja, tota, ja sekin, että jos on niin kun, esimerkiksi, no Kuopiossa tehdessä, niin siellä oli tukku onneksi, mihin pystyi juoksemaan, että jos huomasi, että hei, seuraava asiakas tulee, meillä onkin mm. tämä, tämä puute tästä tuotteesta, niin pystyi äkkiä juoksemaan hakemaan, mutta joka paikassa ei ole sitä. Että tavallaan silloin olisi hyvä, että se joku varastojärjestelmäkin olisi, että se huutaisi heti siellä punaista, kun joku... Tota, joku tuote on hmm. loppumassa, että nyt tarvitsee tehdä tilaus. Ja sitten se näkisi vain yhdellä katsauksella, että, että tuolla noin monta asiaa huuttaa punaista, että nyt ehkä on niin kuin, syytä tehdä se tilaus, että työn, hmm. taas sujuu paremmin. että Sitäkään ei tarvitse koko ajan niin päässä niin pyörittää ja miettiä, että, että huomenna tuli se permanentti asiakas, oliko meillä tarpeeksi kaikkea. just kun noitakin voi silleen täsmätä, niin kuin vaikka että esimerkiksi tuommoinen, että jollekin kauneusosala yritykselle tulisi niin nettisivut uusiksi, siihen tämmöinen niinku kevyin mahdollinen sähköinen ajavarausjärjestelmä ja sitten tämmöinen, niinku, voisiko nyt sanoa että kevyt niinkun järjestelmä. Mm. Niin tämmöisessäkin puhutaan ihan ykköstuhansista euroista. et mm. se ei ole mikään kymppitonnien megaprojekti tai edes kymppitonnia lähentelevä projekti, vaan se on todella niinku enemmän semmoinen nettisivut lisäherkuilla tyyppinen. Eli sekään ei ole taas, että tulee monet tunnukset, vaan nimenomaan siitä tehdään vähän niin kuin teidän oma semmoinen järjestelmä, mihin teillä on ne yhdet tunnukset, ja sitten kun työ vaan käyttää vaikka sitä kalenteria läpi, niin se osaa teille vilkuttaa vaikka, että hei, täällä varastohallinnassa jotta mitä teidän tarvitsee huomioida tyyppisesti, että siitä vaan niin kuin on mahdollista saada ihan älytön lisää hyöty, niin kuin semmoinen lisää resurssi, melkein niin kuin verrattavissa, että lisää käsityöpari niin kuin tekemään asioita, mm. kun sinne olisi joku tämmöinen automatisointi siihen johonkin tiedon ja etenkin sen tiedon pohjalta tapahtuvaan muistutteluun tyyppisesti, että se just vaikka sanoa, että no niin, että, nytten, että siellä voi vaikka olla siellä varastohallinnassa, voi olla ihan vaikka kaksipuolisella teipillä tabletti kiinni siellä jossain kahvihuoneen seinässä, ja sitten siihen aina voi, että siinä on vaikka näkyvillä se varastohallinta, ja aina kun joku tavara vaikka otetaan jostain varastosta näytille, tai miten ikinä se kierto menee, niin siinä tabletilla voi niinku käydä etukameralla vähän niin kuin viivakoodi että yksi mm. tämmöinen nyt menee tuonne hyllyyn, ja sitten se vaan piipattaa ja niinku tietää, se suoraan sinne järjestelmään vaan sitten että joo, että ja, tätä on nyt yksi vähemmän varastossa ja yksi enemmän hyllyssä. Juurikin. Ja sitten se niinku, huomaa sen myös, että se voi niinku, täysin integroida vaikka tämän kassajärjestelmään, että sitten taas kun sieltä hyllystä on myyty, niin se osaa taas vähentää senkin automaattisesti varasto ja varastohallintajärjestelmästä. Ja Mutta mm. kaikki nämä on vaan tämmöisiä, mikä pystyy vaan tekemään, ne ei ole edes arvokkaita projekteja. Ne on oikeasti semmoisia niin No etenkin jos mennään Joensuuta isompaan kaupunkiin, että mitä monessa kaupungissa maksaa sitten pelkästään nettisivuista, mm. niin täällä niin saapii melko herkkä jopa jo nettisivuja, missä on just tämmöistä täysin kustomoitua lisäherkkua, mm. mikä helpottaa just sitä, että poistaa niitä ostamisen esteitä ja helpottaa tämän päivittäistä tekemistä. Kyllä, ja just se, että jos ajatellaan pidemmällä juoksulla, että käyttääkö nyt vähän aikaisen miettimiseen, että voisiko tämmöinen systeemi olla meille hyvä, mm. niin sitten taas tulevaisuudessa, miten paljon sillä säästää aikaa ja hermoja. Että jos siihen on kerran niin kuin paneutunut ja miettinyt sen, että okei, ehkä meidän on järkevää ottaa tai miettiä sen niin kuin investointina, että se on oikeasti mm. niin kuin pitkälle ajalle sitten, mikä hyöty siitä tulee. Että tota, varmasti niin kuin monen, monen tota tekijän elämää voisi helpottaa mm. tuollaisilla. Mutta ehkä nyt sitten vielä voisi varmistella, että onko sulla vihkossa jotain tärkeitä asioita, aiheita tai otsikoita, mitä haluat vielä käydä ehdottomasti läpi vai olisiko meillä tässä nyt käyty vähän tätä, kuinka Coders tulee teille myymään aihetta? Mm. Mietin, mulla oli tota, täällä muistiinpano kenkevertaus, koska tässäkin paljon niin kun, äh, ehkä puhutaan arvoista, niin kun, no esimerkiksi just se, että, että jos minä menen kasvohoitoon, niin minä taas arvostan sitä, että se on ihana rauhallinen hetki ja siellä soi musiikki ja se aika on niin täysin, täysin minulle. Että mulle ei pelkästään niin kun se, että minä että niin iho Iho puhistuu tai mitä ikinä. Et se ei ole niinku pelkästään se, se niinku ykkösjuttu mulle, vaan se on se koko, koko tota elämys siinä, että mitä, mitä kaikkea. Ja nämä on niinku niistä arvoista, että mikä kelläkin on niinku etusijalla. Ja samoin niinku näihin nettisivuasioihin niinku vertasin sitä, että kun itselläkin on ehkä huono tapa, jos mä ostan esimerkiksi kenkiä, niin minä monesti katon sitä hintaa, että se... Se on niinku edullinen ja ostan sen myötä. Mutta sitten helposti huomaa sen, että okei, nämä olivat nämä edulliset kengät, ne ei välttämättä ole ehkä ihan niin hyvät jalassa kuin voisi olla. Ja sitten ne alkaa tuosta pikkuhiljaa jo repsottaa, ja vähän, mm. vähän tota, että niitä pitäisi pikkusen paikkailla ja sitä ei tätä, että ne ei, ei ole tota kovin pitkäikäiset. Niin sitten taas, että osaisi ajatella niinku vähän pidemmälle. Ja samoin kuin niin noissa nettisivuissa verrattuna siihen, että jos. Just tuota tarjotaan sitä niin kuin edullista vaihtoehtoa, niin osaa niin kuin miettiä sen, että onko tämä semmoinen, mikä kantaa pitkälle. Mm. Eli kantaisiko tässä ottaa huomioon niin kuin niitä verrata vähän, että mitä minä tällä hintaa saan verrattuna tähän hintaan, mitä niihin kuuluu, ja että onko tämä pidemmän ajan investointi vai tämän kesän juttu. Mm. Että sekin on ok, jos, on jos, tuota, no, toki kestävä kulutusta, mutta että jos ne ostaa ne kengät sille, niin, no, mä en ole ihan varma nyt, että onko nämä nyt edes minun mieleeni, että no kunhan tämä mm. nyt on näihin juhliin, niin se riittää. Että sekin toki se on just aina niistä arvoista, että mitä haluaa minkäkin, että minä esimerkiksi laukkua niin kuin ikinä osaisi ostaa jollakin monella, monella sadalla eurolla, vaikka mm. varmasti se olisi järkevää, että se ostaa sitten monen, monen monen vuoden investointi se laukkukin, että tavallaan siinä sitten, että kun olisi, tulisi niin kuin tietoon nämä, että, että jos, ei ettei verrata pelkkää hintaa, vaan just sitä, että mitä, mitä siihen kuuluu ja onko se miten pide niin kuin kauaskantoinen juttu. Mm. Ja se pätee monessa jutussa, että itsekin jouduin sen käymään läpi, että ihan niin kuin sitä myöten, että minkälaisia myös itsekin kenkiä osti pitkää aikaa, tai mitenkä valihti jotkut niin kuin, ihan niin kuin tai mitenkä tekniikkaostokset, että mullakin oli pitkän aikaa vaikka se, että ostin 2 ja 30 euron headsettejä silloin, kun niin jonne vuosina niin pelasin sitä Counter-Strikea ja Vovia, ja piti vaan halvalla saada, että pystyy kaverien kanssa juttelemaan, mutta sitten nimenomaan se, että ei sitä niinku koskaan ajatellut niin päin, että niin, mutta jos minun pitää niinku puolen vuoden välein uusia 30 kuulokkeet, niin onko sitten vaan järkevämpää, että jos minä ostisin kerralla sataisen kuulokkeet, mitkä vaan kestäisi kymmenen vuotta. Että mm. Että niinku sitten, no tästä tuleekin se hirmu kohtelias sanonta, niinku sanoa, että köyhällä ei ole varaa halpaan. <hysy> Eli nimenomaan se, että se ongelma yleensä on, että se kyllä se kertahankinta on, niin kuin halvempi, mutta sitten periaatteessa paljon siihen asiaan käytetään rahaa vaikka vuodenkin aikana, niin saattaa mm. ollakin, että se halvempi on lopulta kalliimpi, pelkästään niin kuin jo sen halvan tuotteen aiheuttaman vatuutuksen ja niin kuin kompromissien kautta, mitä oikeassa kuulokkeessa itse piti tehdä, että no tähän tuli kosketushäiriö, niin nyt mie vain saa liikuttaa päätäni pelaamisen aikana yhtään, tai tulee kosketushäiriö, ja en kuule oikeasta korvasta mitään. <laughs> ja sitten just tämä vertaa siihen, että eli siinä vaiheessa periaatteessa pitää jo taas sijoittaa 30 euroa ja ostaa uudet. Mm. Eli nimenomaan se, että tämä nähtäisiin myös nettisivuilla, että kun ne kerran rakennetta hyvin, niin niitä ei tyyliin tarvii miettiä, ne vaan mm. niin kuin, on ja toimii ja ne laajenee ja päivittyy automaattisesti, mitä ne tarvitsee tehdä, eikä just sitä, että siellä pitää olla kahden viikon välein käsiin päivittämässä, jotta että pommit eräjäähän ja yritystä ei hakkeroja suoraan. Että... Ja tuokin on asia, mitä moni ei oikeasti eikä minäkään osannut niin ajatella se, että ei ole nähnyt sitä eroa, että mikä se on. Että jos ne on niin kuin, ihan alusta asti tehty niin kuin koodatut ne sivut ja, ja ne on kaikki siihen, mitä pitää olla ja muuta. Että sinun ei tarvitse sitten niinku huolehtia siitä, että ne on. Ja sitten on, on se ihminen, kelle voi aina niinku suoraan soittaa, jos jotakin tulee mieleen tai joku ongelma tai muuta. Että sitten taas, että jos on, on semmoinen kak kakkosysteemillä rakennettu verkkosivut, mistä joku asia jättää toimimasta, niin sitten ollaankin pulassa, että ne koko sivut ei välttämättä toimi tai joku tosi Joo. oleellinen osa siellä ei toimi. Että tota. Mutta että niin kun, että on ehkä hyvä, että kun itselläkään ei ole ollut sitä tietämystä aikaisemmin ja nyt kun on alkanut ymmärtää, niin sitten just tietää sen kielen ehkä millä paremmin kertoo sitä tuonne uloskin päin, että palikka niin palikkakielellä sitä puhua, mm. kun itsekin on palikka. Just ja se, että kun se on se haaste, että etenkin meillä sitten koodarit, kun meille lähes ne kaikki jutut on niin itestään selvyyksiä, mm. ja jokainen ihminen tietää sen, että mitenkä vaikkee niitä itselleen itsestään selviä asioita ensinnäkään tunnistaa, että näin varmasti kaikille ole, ja myös sitten se, että vaikka sen tunnistaa, että osaa löytää nimenomaan ne termit, millä saapi sen asian välitettyä, eli nimenomaan, niin kuin, että nimenomaan sekin, että ei niin päin, että saapi tyrkytettyä, ja saapi myyttyä ja saapi niin kuin Suostuteltuu, vaan nimenomaan, että saapi kerrottua ne asiat silleen, että ne tulee ymmärretyksi, että nimenomaan tilaaja voi tehdä sen päätöksen niiden faktojen pohjalta, eikä sen fiiliksen pohjalta, että no tuolla oli mukava reipas nuori mies, että ostetaanpa siltä. <laughs> vaan, että se perustuisi mieluummin, että meilläkään se ei perustu vain siihen, kun munkaan oli niin ihana jutella ja haluaisi lisää viettää kanssani aikaa ja suunnitella uusia digitaalisia järjestelmiä, niin kuin te kaikki aina kuitenkin lopulta haluatte. <laughs> Mutta nimenomaan että se perustus mieluummin siihen, että mie koin, että mie tulin kuulluksi, mie koin, että niin kun se ehdotettu rat ratkaisuehotus voisi teoriassa jo kuulostaa, että mie ymmärrän, mitä mulle ehdotettiin, ja se todella voisi ratkaista se ongelman. Mm. Et se ei ole vaan se, että tyyppi vaikutti luotettavalta, joten ostin häneltä. Et se ei, mun mieltä, toki se on hyvä peruste kyllä, että on luotettava ja kokee, että on tullut kuulluksi, mutta se nimenomaan, että se mahdollisuuksien mukaan sitten just, että se perustuu niihin faktoihin, että sitten jos sinä joku vaikka ei mene mieleen, niin sitten se, että osataan niin kun myös pohtia sitä, että miksi ja että mitenkä sit se saadaan menemään mieleen. Että, mm. niin kun, että se ei ole vaan se, että asiakas muutti mieltänsä tyyppinen tilanne, että ei niin syyllistetä asiakasta, vaan pointti on se, että aidosti, että me saadaan kartoitettu, mikä on tilanne, mikä on se toive, mihinkä päädyttään, ja sitten jos jossain välissä tuntuu, että tämä mennään lähteä väärään suuntaan, niin sen takia esimerkiksi me halutaan, että projektin aikana piettää niitä palsuja, myös esitettää välivaiheita, myös etenkin yrityksille niin ne yleisilmeet ja brändijutut, ennen kuin me aletaan koodaamaan riviäkään, niin me hyväksytetään ne asiakkaalle, että hei, mm. nyt kun nämä asiat on vielä täällä Photoshopissa, niin näitä on helpompi muokata kuin siinä vaiheessa, kun koodattaa, että olkaa kiinnostuneita tästä projektista jo nyt. Mm, kyllä. Ja just se, että niin selkeästi ne kaikki asiat ja ne erot, että on helpompi tehdä se valinta, mikä ikinä se on. Mm. Että jos minäkin mietin, minä itse olen ostamassa vaikka jotakin kasvoseerumia ja mulla on kaksi tässä näin, ja sitten kun on vertailussa hinta ja se, että miltä se nyt näyttää, niin minä sen perusteella osaan hirveästi tehdä sitä päätöstä, vaan just se, että miten, miten se vaikuttaa, mitä kaikkea siihen kuuluu. Niin, mm niin sama, että sitten, sitten, on jo helpompi tehdä se vertaus, että no otanko mä tämän edullisemmat, että tämä riittää vai, vai mm. tarvinko mä siihen jotakin muuta. Ja myös se, että kertokaa teidän tuotteessa, teidän palvelussa asiakkaalle se tieto, millä se tekee jotain. Et jos se on niin kun, mulla on vaikka, että ole vaikka, itse on atopikko, tarvisi niin, niin jotakin, että Minun iho on semmoinen, että se se kaikki kosteusvoitteet kuin pesusieni, eli että se voi olla todella rasvastakin, että se kosteuttaa minun ihoa. Ja sitten jos mulla on lappu, niin kun, jossa lukee joko, että jopa 30 prosenttia rasvaisempi. Sitten mm -hmm. sille, että no verrattuna mihin, mulla ei ole mitään, mä en tee tällä tiedolla mitään, kun toisaalta taas lukee, että helvetin rasvanen, käytettä yleensä johonkin saakeli lehmien rasvaa, missä ne pystyy navetassa kosteena, en tiedä mitä, missä kaikkia aloilla voisi tarvita niin kosteutusta iholle. Sitten se on semmoinen, että joo, että jos tämä niin jossain todella huonossakin tilassa, niin kuin tämä esimerkki tuli siitä, kun oliko se nyt joku, mikä se on jossain punaisessa purkissa, kun tosi rasvanen rasva oli, mitä kuulemma käytetään tyyliin maatalouvessa. Joku tummeli on se, juuri juuri, juuri. joo, niin se, että niinku tavallaan, että sit se on ollut semmoinen, että no, tämä on tarpeeksi heavy duty, että se ottaa minunkin ihosta selvitä, että mm. nimenomaan, että se myyntipuhe, kun sanottaa, että tätä, no just niinku sanottaa vaikka, että tämä rauhoittava on, mitä käytetään yleensä niin kuin hevosille, niin se on vähän vastaava kuva, että no, tämä on varmaan semmoiset, että mulla kyllä tajuutipahtaa, tyyppisesti, mm. että on se joku, minkä se asiakas pystyy ymmärtämään sen vaikutuksen. Kyllä. Mutta ihan Kuitenkin ehkä niin kuin tämmöisen myynnin tekemisen kannalta yksi semmoinen aika olennainen pointti on, että minä olin siis koodersin Miikka, ja tällä kertaa meidän podcastissa mietittiin sitä, että mitä myynti on ehkä joskus ollut, mitä se toivottavasti joskus on, ja mitenkä toivottavasti muotoillaan sisällöltään koodersilta teille tulevat myyntipuhelut. Ja somesta mua löytää kahvalla tee Kenkai, kaveritten kesken kenkä. Podcasti meille tulee joka tiistai, ja ehkä semmoisena omana viimeisenä ajatuksena tähän, että Uskaltakaa vaatia palveluita ostaessa tarpeeksi tietoa, että te voitte hyvin mielin tehdä sen päätöksen ostaa. Että mm. Jos joku panttaa koko ajan johonkin, että esitätte kysymyksen ja se kysymys kierrettään toistuvasti etenkin, niin kannattaa huolestua, että joko ette a. ole tullut kuulluksi, kun siihen kysymykseen ei vastata, tai b. siihen kysymykseen heillä ei ole kunnon vastausta ja sitä ei tulla huomioimaan projektissa ja sitten olette ongelmissa sen takia. No. Ja minä olen siis koodersin Maiju, ja no linkkari on se, mistä minua nyt, äh, tai toivon, että löydätte, ja, ja totta, tuutte klikkailemaan connectiä siellä, se on uusi paikka, ja, ja totta, kasvattelen verkostoa, ja sitten totta, Instagramissa maiju alaviivarissanen löytyy myöskin, ja totta, minun ajatukset tähän loppuun olisi se, että et, niinku, toivon, että voitte muistaa, että minäkin myynnin ja markkinoinnin tehtävissä on niin samalla puolella teidän kanssa, eli voi, voi hyvin tulla esittämään toiveet ja tarpeet ja kysymykset ja, ja minä niinku, aidosti haluan auttaa ja olla samalla puolella teidän niiden ongelmien kanssa. mitä ei tyrkytetä, vaan haluttaa ratkaista teidän ongelmat, siitä myö ja leipä saadaan. Juurikin näin. Mutta muistakaa katsoa myös meidän seuraava podcasti, se tulee sitten ensi tiistaina, koska meiltä tulee uusi podcasti joka tiistai. Se löytyy tosiaan Spotify, iTunes, Google Podcastsit, YouTubessa kuvan kanssa, ja siellä missä nyt kuuntelet, niin sielläkin ollaan joka tiistai. Mutta kaikkiaan näihin kuviin, näihin tunnelmiin, eläkää itsenä näköistä elämää, olkaa onnellisia ja käykää välillä ulkona. Heippa hei! Moro! Se on ihan vaan yes. semmoinen. Hyvä. Hieno uusi kokemus.